Ja tuolla perällä on, tai tuolla käytävällä on avoinna mukikauppa ja kirjakauppa. Ja siellä voi myöskin täyttää kannattajakortteja presidentinvaaleja varten, jos te niin haluatte tehdä. Mutta ensin käydään keskustelu, vastaan muutamaan kysymykseen. Otetaan siitä takaa ensin. No niin, hyvä selostus siitä, mitä on tähän mennessä tapahtunut. Mutta loisin katsetta ihan lähitulevaisuuteen, kun kerrotaan, että Suomen ja USA:n puolustussopimus tulee jopa marraskuun aikana eduskuntaan. Niin näinkö on? Mikä on aikataulu? Mitkä on näkymät? Mitä siellä tapahtuu? Sen melkein arvaa. Mutta onko mitään tehtävissä? Tämä on ihan suoranainen miehityssopimus jatkoa tälle, mitä on tapahtunut. Että miltä näyttää marraskuun loppu ja joulukuun alku? No minun mielestäni tuo asian käsittely pitäisi lykätä presidentinvaalien yli. Sehän on onnetonta, että meillä on jatkuvasti tehty ratkaisuja, joilla kiireellä ajetaan läpi ratkaisuja, jotka ovat kyseenalaisia ja sitten myöhemmin vasta ruvetaan miettimään, mitä tuli tehdä. Tällainen oli myöskin Euroopan unionin liittyminen. Nimittäin jos Suomessa olisi noudatettu perustuslakia, niin Euroopan unionin liittymisestä olisi päätetty eduskunnassa vuoden 1995 eduskuntavaalien jälkeen. Mutta kiirehdittiin Sauli Niinistön johdolla, perustuslakivaliokunta antoi sellaisen tulkinnan, että vanha eduskunta voi päättää Euroopan unionin liittymisestä, kun on ensin kansanäänestys. Ja näin päätettiin. Näin tehtiin sen takia, että tiedettiin, että jos välillä on eduskuntavaalit ja kansa pääsee päättämään, niin Suomen EU-jäsenyys ei toteudu. Sen takia piti kiirehtiä, että ennen eduskuntavaaleja päätös. Samankaltainen menettely oli Naton suhteen. Ensin Matti Vanhanenkin puhemiehenä sanoi, että eihän Suomessa ole tapana varastoon tehdä tai pöytälaatikkoon tehdä lainsäädäntöä. Ja ei voida vanhassa eduskunnassa käsitellä, mutta niin vaan päätettiin. Lyötiin lukkoon asia ennen eduskuntavaaleja. Ja nyt kun on presidentinvaalit ja niiden yhteydessä keskustellaan Suomen ulko- turvallisuuspolitiikasta ja NATO-jäsenyydestä, niin pitäisi tietysti vasta presidentinvaalien jälkeen tämä asia päättää. Saa nähdä, kuinka tässä menetellään, mutta minun mielestäni olisi viisasta päätöstä lykätä ja todella presidentinvaalien yhteydessä siitä keskustella. No niin, seuraava puheenvuoro. Joo, eli kryptokeskukselta Aki, morjesta. Ihan Paavo, on Paavon tiimissä kyllä ja kiitollinen, että Paavo on antanut mulle mahdollisuus olla näin hienolla rundilla mukana, mutta se, että kun tuossa puhuttiin Venäjän pelottelusta ja eurosta ja virheestä, niin mä itse pelaan valuuttojen kanssa, niin kuin kryptokeskus nimi sanookin. Ja oliko viime viikolla, kun tuli uutinen, kun digijuanilla alettiin, eli Kiinan valuutalla, joka on sama, se ei ole ihan sama teknologia, mutta BRICS-maiden valuutat on. Niin sillä alkoi nyt Kiina tekemään tuon Saudi-Arabia, no kuitenkin öljykauppaa. Ja kryptorupla, päästään Venäjä pelotteluun, niin kryptorupla eli digiruplaa, taas sitten alettiin testaa nyt 15. päivä elokuuta Venäjän pankeissa. No niin. Ja niin miten tämä, että jos meidän euro, niin sillä menee 2 vuotta tähän, niin kuinka pahasti tässä voi käydä? Onko minkäännäköistä kuvaa tästä? No, ensinnäkin yleisemmin Euroopan unionista. Sehän on ollut onnetonta, että Euroopan unionin kehityksessä on ollut semmoinen ristiriita, jota ei ole koskaan ratkaistu. Kun aikanaan oli vain 6 ja sitten 9 maata, nyt lähes 30, niin unioni on laajentunut ja siihen on tullut mukaan yhä erilaisempia maita. Mutta samaan aikaan on koitettu kehittää liittovaltiota, jossa kaikki yhtenäistetään. Tämä on synnyttänyt hyvin monia kitkoja ja ongelmia. Ja nythän ne saattavat pahentua, kun sanotaan, että Ukrainakin liittyy Euroopan unioniin. Macron sanoi muutama kuukausi sitten, puhui rehellisesti, hän sanoi, että 10 vuosiin Ukraina ei ole kypsä EU-jäsenyyteen. Mutta niin vaan nyt poliittisista syistä ajetaan, että muutamassa vuodessa Ukraina jäseneksi. Kun Bulgaria ja Romania liittyivät, niin jälkikäteen monet sanoivat, että oli liian varhain, ne eivät olleet kypsiä vielä jäsenyyteen.
nyt pitäisi keskustella asioista. Minä olen matkan varrella esittänyt sellaista linjaa, että Euroopassa pitäisi toteuttaa eriytyvää yhdentymistä. Ja kirjoitin kirjankin tai toimitin kirja, jonka nimi on Samankeskisten kehien Eurooppa. Ja siinä oli ajatus, että Euroopan unioni sisäisesti jakautuisi. Että siinä voisi olla Saksa ja Ranska ja muutamat muut maat, jotka menevät hyvin pitkälle tässä liittovaltiokehityksessä ylikansalliseen järjestelmään. Ja muut voisivat olla mukana eri alojen yhteistyössä joustavalla tavalla. Ja että unionin ulkopuolella olisi myöskin mahdollisuus olla mukana yhdentymisessä Etyj-järjestön ja Euroopan neuvoston kautta. Tällä tavalla olisi pitänyt toimia. Ja nyt muuten Ranska on taas puhunut tuota, kuten aikaisemminkin, tämän laatuisen mallin puolesta. Macron on puhunut siitäkin, että pitäisi voida olla mukana ilman jäsenyyttä. Mutta nyt poliittisista, sanotaan geopoliittisista syistä ajetaan, että Ukraina äkkiä jäsenyyttä. Tämä on onnetonta, mutta siihen liittyy myös sellainen mahdollisuus, jota minä olen elätellyt, että ehkä tämän tilanteen edessä Euroopan unionin on pakko vihdoinkin uudistua. Ja se, mitä minä toivon, on se, että voitaisiin palauttaa päätösvaltaa jäsenmaille, erityisesti maatalouspolitiikassa, aluepolitiikassa ja ympäristöasioissa. Ja myöskin tämän euron suhteen elättelen toiveita siitä, että ehkä eurosta jotkut maat voisivat erota. Silloin kun Kreikan kriisi oli pahimmillaan, kun Kreikkaan pumpattiin meidänkin veronmaksajien rahaa, oli paljon esillä ajatus, että jos Kreikka eroaisi euroalueesta, se oli ollut järkevä kanta kaikille, mutta sitä ei millään sallittu, kun se liittyi tähän federalistiseen politiikkaan, pitää väkisin kasassa tämä homma. No nyt Italian talous on kriisiytymässä, ja jos ajatellaan, että tulevaisuudessa vielä unioni laajenee ja euroaluekin laajenee, niin tämä kaikki menee entistä hullummaksi. Tässä matkan varrellahan oli esillä hyvin järkeviä vaihtoehtoja. Silloin kun euroon siirryttiin, niin silloinhan oli ensinnäkin esillä ajatus, jota minä ajoin Euroopan parlamentissa, että otetaan euro käyttöön, mutta säilytetään kansalliset valuutat. Että euro olisi vain yhteinen raha, mutta olisi kansalliset valuutat edelleen. No, tätä ei hyväksytty. Sitten oli toinen malli, jota Karl Lamers ja Wolfgang Schäuble, saksalaiset asiantuntijat ja poliitikot, esittivät, että olisi ollut vain 5 maata aluksi mukana eurossa. Saksa, Ranska ja Benelux-maa. Ja sitten muut olisivat käyttäneet euroa yhteisenä rahana, kansallisen valuutan rinnalla. Mutta tätäkään ei hyväksytty. Ja Suomi oli yksi maa, joka erityisesti ajoi, että mahdollisimman laaja euroalue, koska Lipponen ja Niinistö halusivat, että Suomi pääsee mukaan, pääsee Euroopan ytimeen. Ja Suomi oli ajamassa tätä laajaa euroaluetta, joka on liian laaja. Siinä on liian erilaisia kansantalouksia mukana. Sen takiahan me olemme moniin vaikeuksiin joutuneet. Ja vaikeudet kasvavat, jos vaan laajennutaan ja otetaan muita maita mukaan, jotka ovat entistä erilaiset. Tämä ei ollut Akin kysymykseen vastaus, mutta niin kuin taustalla tälle. Minulla on kyllä se käsitys, että nämä kryptovaluutat ja lohkoketjuteknologia voi aiheuttaa ison mullistuksen tässä niin kuin valuuttojen maailmassa. Tulee näitä digivaluuttoja ja koko rahajärjestelmä ehkä on muuttumassa. Siihen meidän pitää myöskin ennakkoluulottomasti varautua ja edesauttaa sellaista kehitystä, jossa Eurooppa pärjäisi mahdollisimman hyvin. Voi olla, että Eurooppa jää nyt jälkeen. Minä olen vastattu Akin kautta oppinut monia asioita ymmärtämään. Yksi on tämä tekoäly. Tämä Aki on tehnyt semmoisen tempun, että tuona ChatGPT-avulla hän on muodostanut minulle omaan botiin. Hän on syöttänyt 10 minun kirjani aineiston sinne järjestelmään, ja nyt minulla on henkilökohtainen tämmöinen botti,
Ja kun siltä kysyy asioita, niin siitä tulee hemmetin järkeviä vastauksia, koska ne perustuu minun omiin teksteihin. No, minä olen julkaissut nyt yhden blogikirjoituksen, jossa kerroin, että minulla oli yksi suunnitelma. Ja sitten minä kysyin tältä tekoälyltä, että onko tämä viisas. Tekoäly sitten varoitteli ja minä sitten luovuin siitä. Minä meinasin luovuttaa minulle Mauno Koiviston myöntämään Suomen leijonan suurristin takaisin suurmestarille, kun oli minua huonosti kohdellut. Mutta sitten minä luovuin tästä suunnitelmasta ja olen pitänyt sen ansiomerkin itselläni. Tämä on aivan uskomaton teknologia. Ja se mullistaa valtavasti asioita. Tulevaisuudessa tulee paljon työttömiä tämän takia, mutta tulee myöskin uusia työpaikkoja. Tällainen rakennemuutos on varmasti kehittymässä. Minä en ollut uskonut, että se tekoäly tämmöiseen kaikkeen pystyy. Se on niin uusi juttu, että sitä ei kauhean moni kokeillut. No niin, vielä yksi kysymys. Minun vastaukset on niin pitkiä. Ole hyvä. Joo, minulla on semmoista kysyttävää, kun siitäkin on ollut puhetta, että Ukrainankin pitäisi ottaa Naton jäseneksi. Mitä se merkitsisi esimerkiksi Suomelle? Jos Ukraina otettaisiin Naton jäseneksi, niin lähdettäisiin täältä sitten sotilaita sinne taistelemaan Suomessa. No kyllä, sitähän se tarkoittaa. Että kun Suomi on Naton jäsen, niin me joudumme puolustamaan toisia jäsenmaita. Ja meillä tietysti, niin kuin tuossa puheessani kerroin, niin ensisijainen vastuu on Viron puolustamisesta. Virolla ei ole omia asevoimia, joilla se voisi puolustautua. Ei ole muita maita, jotka voisivat merkittäviä maavoimia panna Viron tueksi. Ei meilläkään ole varaa siihen. Meillä on riittää 1300 kilometriä yhteistä rajaa Venäjän kanssa. Me tarvittaisiin itsenä joukko. Mutta nyt on NATOon menty ja on sitouduttu tähän Viron puolustamiseen. Ja siihen joudutaan sitten valmentautumaan. Että kyllä se näin on. Vielä yksi puheenvuoro. Niin, mitäs tämä koko maailmaa käsittävä ekokriisi? No se onkin mielenkiintoinen kysymys. Minä olen käyttänyt semmoista sanontaa joissakin. Minut on hyväksytty kahteen vaalikeskusteluun toista. Oli toinen Kouvolan turvallisuuskonferenssin paneelikeskustelu ja sitten oli tämmöinen ammattiopisto Omnian keskustelu. Niin minä tässä Kouvolan keskustelussa sanoin, että Suomen ongelma on se, että Suomi on yhden totuuden maa. Että meillä on aina vallalla yksi totuus, ja sitten kun siitä on pakko ehkä luopua, niin sitten tulee uusi totuus, jota kaikkien pitäisi kannattaa. Vahvan markan politiikka oli tämmöinen, Euroopan unionin liittyminen, euroon liittyminen, tämä NATO-asia. Syntyy semmoinen ilmapiiri, että ihmiset ei uskalla olla edes eri mieltä. No minä, tämä oli niin kuin johdantoa kysymykseen, että meillähän nyt on vallalla tämmöinen ilmastopolitiikka. Ja se on kyllä monella tavalla hyvin epäilyttävää siinä mielessä, että tämä ajatus, että hiilidioksidi ja ihmisen päästämä hiilidioksidi johtaa maapallon vaaralliseen lämpenemiseen, se on hyvin tieteellisesti kyseenalainen. Mutta ei siitä saa edes keskustella. Maailman historiahan on sellainen, että aina ovat lämpötilat vaihdelleet. On ollut jääkausia ja lämpimämpiä aikoja. Jos ajatellaan viime vuosisatoja, niin keskiajalla oli hyvin lämmin kausi. Puhutaan kuumasta ilmasta suorastaan. Sitten tuli pieni jääkausi 1800-luvulla, jolloin Englannin Thames jäätyi ja Hollannin kanavat, ja meillä koettiin nälän hätää, kun täällä oli niin hirveä kylmä, että parina kesänä ei saatu mitään satoa. No sitten tuli lämmin kausi, 20- ja 30-luvulla oli niin lämmintä, että Lapissakin ruvettiin viljelemään vehnää. Minun isänikin kotona pidettiin vuonna 30 vehnäviljelykurssi, ja inaria, pelloa, kolaria myöten ruvettiin viljelemään vehnää. No sitten tuli kylmempi kausi, ja sotien aikana, heti sotien jälkeen oli hyvin kylmää. Nyt on taas jonkun verran lämpenevää. Ei nämä johdu hiilidioksidista, nämä muutokset, vaan siihen on muita syitä. Hiilidioksidilla on oma merkityksensä, mutta se ei ole ratkaiseva. On muitakin tekijöitä. No, kysymykseen vastaus.
Maailmassahan pitäisi toteuttaa kestävää kehitystä. Rion ympäristö- ja kehityskonferenssista lähtien 90-luvun alusta tämmöinen kansainvälinen yhteistyö on ollut käynnissä. Ja siinä pitäisi käsitellä kaikkia ihmiskunnan tulevaisuuteen liittyviä asioita. Päätavoite on köyhyyden poistaminen, jota pitäisi toteuttaa kaikissa maissa, myöskin Suomessa. Meillä on YK:ssa hyväksytty velvoite poistaa köyhyyttä ja supistaa tuloeroja ja kehittää sosiaaliturvaa, poistaa köyhyyttä. Ja tämän kaiken pitää tapahtua niin, että se toiminta on taloudellisesti, yhteiskunnallisesti ja ympäristöllisesti kestävä. Ja tämä ympäristöllinen kestävyys edellyttää sitä, että on laaja ja monipuolinen ajattelu. Nyt on ruvettu vaan tätä hiilidioksidiasiaa hoitamaan, ja siinä on tehty monia virheitä. Pitäisi siis olla järkevyyttä tässä ja kokonaisvaltaista ajattelua. Silloin kun minä perehdyin näihin asioihin ensimmäisen kerran 50 vuotta sitten, niin silloin Rooman klubin raportti oli juuri ilmestynyt, ja silloin ymmärrettiin semmoinen perusasia, että ihmiskunnan täytyy rakentaa taloutensa uusiutuvien luonnonvarojen varaan. Aurinkoenergian avulla meidän metsät ja pellot ja suot ja vedet tuottavat koko ajan meille kestävällä tavalla vuodesta toiseen käytettävää aineellisen eritason perustaa. Nyt on tullut semmoiseen hullun tilanteen, että pitäisi maaperästä kaivaa kaikki mineraalit ylös ja kaikki pitää sähköistää ja tämä on niin kuin ympäristöllisesti kestämätöntä. Tämä on sitä hiilidioksidipolitiikkaa. Pitää päästöjä vähentää, kaikki autot pitää sähköistää ja tarvitaan valtava akkuteollisuus ja tuulimyllyjä. Tässä niin kuin etäännytään kestävän kehityksen ajattelusta. Kyllä edelleen pitäisi ymmärtää se, että aurinkoenergian avulla uusiutuvat luonnonvarat tuottavat kestävällä tavalla meille jokapäiväistä leipää ja muuta, mitä tarvitsee. Totta kai teknologiaa pitää kehittää ja monessa suhteessa sähköstäminen on järkevää asiaa, mutta ei tässäkään pitäisi kuin mahdottomuuteen mennä. Suomenkin oloissa pyritään koko liikenne sähköstämään. Eihän siinä ole mitään järkeä. Että tämä on minun ajatteluni. Olen tässäkin asiassa toisin ajattelija, mutta sehän on niin, että kun nyt on tämä ilmastopolitiikka, yksipuolinen ilmastopolitiikka saanut vallan, niin joku, joka kuuntelee minun puhetani, niin on denialisti. Se kieltää tämä, että hiilidioksidi tämän kaiken aiheuttaa. No minä olen toisin ajattelija, enkä hyväksy tätä yksipuolista vain hiilidioksidiasiaan liittyvää politiikkaa. Pitää olla kestävää kehitystä. No niin, nyt lopetetaan tähän. Kansanopiston tilaisuus päättyy tähän ja tuolla alkaa tämä muki- ja kirjakauppa. Joka täyttää kannattajakortin saa ilmaiseksi tämän minun uuden kirjan. Mutta siellä on sitten muita kirjoja myytävänä ja mukeja. Ja erityisesti semmoinen kirja, minulla piti olla tässä demonstraatio, mutta mulla ei ollut kirjaa kädessä. Se kirja Sota vai rauha Suomelle, se on saatavana 20 € hinta. Mutta siellä on muitakin kirjoja. No niin, kiitoksia teille. Seppo Hauta-aho kertoo, miten toimitaan. Joo, eikä olla laitettu mukki- ja kirjamyyntipiste tuonne käytävään. Siellä on myös 3 pöytää, jossa voi täyttää kannattajakortteja. Ja niitä voi täyttää sitten tuossa pöydällä. Ottakaa mukaan kortteja ja kerätkää niitä. Ja jotka on lähdössä markkinoille, niin sieltä löytyy meidän kojun vierestä löytyy hotdog-pöytä paikkaa ja hyviä kahvipaikkoja ja munkkeja, niin sitä kohti siis siellä jatkuu varmaan hetken päästä. Yläksyyttäjän ulkopoliittinen. Niin. En ymmärrä. Kannattaa siihen perehtyä.
olen tälle. Oman tien kuokkia. Eli kannatat sitä, että kaikki liikenne sähköiseksi ja akkuteollisuus, sitä varten kaivetaan kaikki mineraalit maahan. Tässä ei ole yksittäin näistä uusiutumista, vaan myös nämä uusiutumattomat. Kaikki parhaat varat on jo kulutettu. Ongelmaksi tulee se. Nyt ollaan kuluttamassa. Se on totta, että pohjimmiltaan kysymys on tästä arvomaailmasta, materialismista ja siitä, että tämä kulutus laajenee. Mitä enemmän ihmisiä ja kaikki kuluttaa. Se on se perusongelma. Se on totta. Kiinan tämmöinen keskitulo ja semmoinen niin sanotaan varaa, semmoista kysymyksiä ja kulttuskyky niin suurempi kuin Euroopan unioni. Ja niitä on yli kaksi, niitä on pari kolme kertaa enemmän. Ja pohjimmilta on kysymys arvomaailmasta ja sen takia minä olen alkiolainen ihmisyysaatteen kannattaja, eli olla henkiset, hengelliset ja yhteisölliset arvot. Eikä materialismi ole kestävä. Se on se perus.